Esiripuun laskeutussa lavalla ei ole enää eläviä näyttelijöitä. Hyvää iltaa, Katariina. Se on kaunis nimi. Sointu omani kanssa. On siis Ludwig Kaanus. Tervetuloa mielimaisemiin. Olen miettinyt paljon kuolemaa. Siinä jotain raukeaa levollisuutta. Sielut ravitsevat elämää. Onko sinulta ikinä kuollut kukaan läheinen? Ei. Harmi. Et ole saanut tutasta elämää. Tee se mitään. Näytä sinulle jotain. Katso. Mitä? Kuinka sinä teit tuon? Ei tämä vielä mitään. Tule. Taidat sinut papittaraksi. Luen sinut valkoiseen huntuun ja kalvenat kasvosi. Viikonloppuna yhdistämme sielumme ruumiidemme kautta tuonollinen ja taannoisuuden alttarilla. Ratkemme unelmia hekumaan ja annamme henkemmekin siitä ilosta. Maailma on meidän, kun vain otamme sen. Mitä sanot, valtiattaramme? Niin. En oikeastaan kaipaa mitään tämmöistä. Mitä? Ehkä meidän ei pitäisi tavata enää. Mitä? Taidankin lähteä tästä. Tiedätkö, mitä on sulla rajoittamaton sokea raivo? Tässä on sinulle sellainen, jolla ei eläessäni ollut näin hurimustuneen vihainen. Minä kiroin sinut rahasielusis tyhjien perigoille, kultaisen Jumalan nimeen. Tippukout ruidien kivi niskaasi. Sinä, Gilgamesh, tule löytämään elämää, vaikka sitä etsisit. On yksinäinen tyttö parvekkeella, lumelle mä lainaan ihoni. Voin kulkea katolta katolle, niin kauan kuin sininen jatkuu. Voin kulkea katolta katolle, niin kauan kuin sininen jatkuu. Päätykii ystävän heijastaa, katu loppuu ja silmäripsissä. Sisään. Päivän. Uusi opiskelija vai? No tervetuloa vaan. Istu alas. Kiitos. Ei haittaa, vaikka tuletkin näin kesken lukukautta. Täytät vaan näitä papereita tästä näin. Ja viet ne sitten täytettyinä tiedekunnan kansliaan. Muutenkin, jos on kysymyksiä kurssien suorittamisista tai no ihan vaikka ihmissuhteista ja terveydentilasta, niin käy siellä kansliassa.
Ja kyselet kanssaopiskelijoitasi kokemuksia. Me en oikeasti tunneta täältä vielä ketään. No kyllä sinä heihin tutustut käytävillä ja luennoilla ja ronkit tietosi milloinkaan niitä opiskelijapippaloita ja menet sinne. Kyllä sinä pärjäät. Joo. Meinasi tärkein vielä unohtua. Muistathan ilmoittautua analyysi- ja harjoituksille. Tänään kirjoitat esseen aineisto tässä. Minä olen Katarina Alamäki ja minä sairastan kuolemaan johtavaa tautia. Elämää. Ihminen on elävä ruumis, joka odottaa kuolemaa. Vaikka usein tuntuu, ettei nouteja koskaan tule, ei vaikka kuinka tanssisi makaberia. Jos koetat tehdä työtä, saat maistaa mitään työtä. Jos itse kääret lippuun, saat kohta Kelan kippuun. Jos koetat tehdä työtä, saat maistaa mitään työtä. Kuules Mikko, oletko nähnyt tuota uutta opiskelijaa? Joo, hän on itse asiassa meidän tiedekunnassa. Niinkö? Kyllä, ja ihan vaikuttaa mukavalta tytöltä. Oletkin ehtinyt siis jo tutustua häneen. Ei, mä tiedä, mutta eihän sä tiedä, jos joskus vaikka juteltais jotain ja kenties ehkä. Ei Mikko, ette kenties mitään jutustele, vaan tulette suorastaan tutustumaan. Minulla on nähkääs idea. Kuolema ei kenties ole ainoa vaivoistani, mutta se saattaa olla niissä vakavin. Tai ehkä ei sittenkään. Minusta tuntuu, että sielu on suurempi ongelma. Nimittäin luulen, että se minulta nimenomaan puuttuu. Sielu. Sielu. Kansaneläkelaitos, kansankuoleman leiri. Kansaneläkelaitos, kansankuoleman leiri. Kansaneläkelaitos, kansankuoleman leiri. Piti sanoa, että... Etkö sinä samalla kurssilla muuten? Joo, kyllä. Sä näet. Kansaneläkelaitos, Joo. Oliko siellä mitään ruokaa? Enpä kattonut ollenkaan. Sitten se tapahtuu. Törmään todellisen sielun, tai ainakin ruumiiseen. Tällä ruumilla on nimikin, Mikko. No, mitenkäs päivä meni muuten? Opintoon liittyviä asioita tuolla Repokankaan luona. Niin. Repokangas on ollut, en nyt kyllä itse ollut silloin, mutta kuulin vaan juttua, kun hän ollut luennolla ja kaveri rupeaa yhtäkkiä syömään, hän professori siinä ja sitten joku kysyi sitten, että mikä juttu tää, että nyt kesken luennon niin kun ruvet siinä evästelemään ja Repokangas heittää siinä sitten kunnon metafora, että nämä on niin kun, nämä ruokakokkareet ovat kuin argumentteja ja ne on pystyttävä syömään. Juuri sopivaa seuraa kaltaiselleni, jolla on ongelmia elämän kanssa. Pilaantunut argumentti. Kuka tiesi, minulta nimenomaan uupuu jonkun muun sielu? Sielut ravitsevat elämää. Sanoikohan joku niin viime aikoina? No hei äiti. Joo, ihan hyvin mennä. Joo, ei ollut kokkeita, ettei tarvitse testaa sitä. Ei. Mutta entäs siellä? Onko siellä mitään hyvää tapahtunut sitten? Ei pakko lopettaa. Rupes kiehumaan yli. Joo, okei, no. Moikka. Onko tämä taas niitä jänkän lumihallusinaatioita? Vai näetkö siihen Kinnu? Ei Siro, minä luulen, että... Mikäpä olisi mukavempaa kuin aloittaa päivä raikastavalla ausulla.
Ja mikäpä olisi parempaa kuin jatkaa iltaa ihanaisella luomumaidolla. Kokeilisit sinä. Descartes sanoi jotain sellaista, minkä me kaikki hyvin tiedämme. Mutta entä jos minäkin vain kuvittelen ajattelevani? Välillä tunnen olevani kirottu tai jotain. Kaikenmoista henkistä saastaa minäkin päässäni pyörittelen. Ja sitten kuvittelen, josko aineellinen saasta tekisi jotenkin puhtaammaksi tai edes eheämmäksi. Moro. Hei. Kyllä. Koeta. Luen. Minäkin. Joo, ajattelin, että on kyllä, vaikuttaa aika mielenkiintoiselta tämä kirja. Kyllä. Eikö se ole romaani, miksi on tehnyt? Eikö se enemmän novelleita kirjoittanut? Niin, on semmosia lyhyitä. Mutta mitä on eheys? Tunnen itseni ikään kuin eheäksi, jos ei jotain mistä pidän. Jossakin tuntuu minusta hyvälle, enkä pitäisi siitä. Esimerkiksi minusta on jotenkin mukavaa törmätä kaupungilla Mikkoon, käydä hänen kanssaan teellä ja turista joutavia. Eikä voi mennä ikinä joutavia, mutta onhan irtonaisilla hymyileensä äiden päivittelyillekin paikkansa. Niin, se on se Repokangas tosiaan. Jännä tyyppi. Oikeastaan muista vieläkään tähän päivän mennessä, mikä se oli se aihe. Keskusteleminen sinänsä on tärkeämpää kuin sisältö. Kokonaan tulematta, mutta eipähän siinä ihan tämmöisiä hauskoja yksityiskohtia. Ja sitten hauska tyyppi omalta tavalla. Luulen silti, että ajattelun ei järin johdonmukaista. Ajattelenko minä todella tämän kaiken? Joka aamu herätessäni on kuin eilinen olisi vain oksennetta vedetty pöntöstä alas. Jokainen eilinen on muuttunutta aikaa, eikä minulla siten ole huomistakaan, aivan tämä hetki. Niinpä käsissäni on jälleen noidankehä, oravan pyörä, yhdentekevyys. Päivät pitenevät. Se on hyvä merkki. Tai sen pitäisi olla. Siltipa veljeni kohtaa sen hyvin, kun hän kävi kylässä kaverinsa kanssa. Pelasimme lautapelejä kuten yleensä. Taitaa siirtyä seuraavalle kaudelle. Koittakas korjaa peliä, niin meillä hakemaan kaljaa tuolta. Korjaa itse. Ja veli voitti tapansa mukaisesti. Mihin sä nyt meet on? Joo, mä oon kallia. Eiks me enää pelatakaan? Silti. On vain muutamia hetkiä, joiden todella uskon olevan todellisuudessa. Ne hetket ovat kylmiä. Entä jos äärettömyyden laidalta löytääkin päinvastaisen ääripään? Tai sitten on vain parempi pukeutua, kun alkaa paleuttaa. Vaikeinta on nähdä lähelle, kauas näkee vanhana. Mikko olkoon minun palttooni. Ei minulta mitään puutu. Oi moi! Kyllä. Älä hyvätä yhdessä. Mä en tiedä kannattaako, kevät on tulossa. Niinhän se on. Kyllä. Mikäs muuten meininki? Mitäs tässä? Kunhan mietiskelen. Vapaapäivä. Mutta tavallaan. Joo. Kyllä. Otin itekin Pekkasia tossa. Tuossa on muuten jännä historia tässä jokialueella ja tuolla sillalla, että Ai joo. ulkopaikkakuntalaiselle voisi kertoakin. Annunto se on, että mä en tiedä sitä yhtään mitään. Ai joo. Ajattelin lähteä käymään kahvilla. Joo. Mä oon kyllä pikkusen nyt kiirettä piisaa. Keskustaan päin pitäis mennä tossa, mutta... Niin tohon suuntaan? Joo. Niin kyllä itekin ajattelin lähteä. Joo.
No jos mennään sinne päin, niin mulla on vähän kyllä menoa, mutta... Te ette tavannekaan ennen. Jaana tässä on Katarina ja Katarina tässä on Jaana. Me Jaanan kanssa ajateltiin, että käytäis vähän lenkillä tuolla. Niin. Mutta ollaan vähän yhteydessä. Jee. Moikka! Paskiainen. Tai ei tämä ole Nikon mukaan. Oma vikani. Voin auttaa Nikolapää. Vai mitä? Kotikissan kantsien nouruta, jos sais kuitenkin. Näin autan tosi omaperäisen deitti-ilmoituksen. Etsin hyvää tapaista herrasmiestä, joka ymmärtää naisen tarpeiden päälle. Joka ymmärtää, vaikkei kaikkea sanottaisi suoraan. En minä sellaista välitä. Mutta pitäisikö minun kirjoittaa, että olen pettynyt ja toivoton tyttö, jossa ei ole mitään kiinnostavaa? Se ei edes pitäisi paikkaansa. I'm quite sure that there is a ghost in the machine where they keep all the love songs I don't wanna be out somehow. This time when you see the only friends you can find. There it goes. I can feel it breathing. Veikki Alamäki, tiedän, että olette siellä. Matka ovi. Olen suihkussa. Ei minulla mikään kiire ole, mutta jotain hyvin oleellista tein. No, eikö se puolta luukusta tai jättää siihen ovelle? Minä tarvitsisin teidän kuittaakseen tähän. No, pieni hetki. TV-lupavirastista päivää. Tarkastusmaksusta lasku pistetään tänne. 100 euroa. 100 euroa. Hyvää päivän jatkoa. Onko lukujärjestyksessäni jotain paralogiaa? Tervetuloa ja hyvää iltapäivää. Minä olen Kari, parapsykologian lisensiaatti ja olen aloittamassa tätä luentosarjaa aiheesta megaliittiset kivet, rituaaleja, hautakeskuksia ja tähtitiedettä. Ja niin paholainen otti kivet mukaansa ja kantoi ne Wiltshaarin tasannolle, asetteli pystyyn ja julisti kovaan ääneen. Ette tule koskaan tietämään, mistä nämä kivet ovat peräisin. Tähän munkki vastasi. Niinhän sinä luulet.
Silloin paholainen otti yhden kivistä ja viskasi sen munkin kantapään päälle. Miltä teistä mahtaisi tuntua, jos se druidien kivi tipahtaisi niskaanne? Aika karmivaa kääkkää. Joka tapauksessa tämän vuoksi tämä Stonehensin kivi tunnetaan nimellä Heelstone, niin kuin kantapääkivi. Se on myös yksi näistä Anteeksi, kivistä, että olen myöhässä. joista- Professori Repokangas, mitä te teette? Tulin pitämään luentoa. Niin, jatkakaamme siitä, mihin pääsemme viime kerralla. Eli polarisoituminen kahdessa kontekstissa. Tarkan analyysin me saamme aikaiseksi sillä tavalla, että me pilkomme jokaisen palasen niin pieniksi palasiksi, että sitä ei voi edes nähdä suurennuslasilla. Ja sen jälkeen me liimaamme nämä pienet hiekamuruset toisiinsa, jolloin niistä syntyy kokonaisuuksia, jotka sisältävät lisäkokonaisuuksia. Ja näitä kokonaisuuksia me sitten analysoimme ikään kuin yksittäisinä faktoina, mutta emme unohda sitä, että kyseessä on aina konteksti, mitä tahansa me teemmekin näille faktoille. Yhteiskunta ja kulttuuri eivät ole itsenäisiä elimiä, vaan ovat toistensa kaltaisia ja ovat interaktiivisia siinä mielessä, että ilman toista ei voi olla toista. Tällöin me otamme käyttöön liimaa ja kokoamme nämä ikään kuin omiksi kokonaisuuksikseen. Päivän opiskelukokemus oli kuin metafyysinen metempsykoosi, jossa diskurssit saavuttivat äärettömyyden rajan. Toisin sanoen, minulla ei ole mitään aavistusta, missä siinä kaikessa oli kysymys. Tästä juonesta on pidellä kädessä. Jokainen on kahdettuna osansa ja lopulta jäät aina yksin. Vallankin viranomaisista olen aivan yhtä kiinnostava kuin muutkin joutavat ihmiset. Onpas nostanut. Perkele, kun mennä uudestaan käymään. Mikä todistettavaa? Yhtä joutava kuin Arthur ja Morgaine. Sen sijaan ilmoituksena oli yleisömenestys. Parhaisiin keskusteluihin päädyin seuraavan vastauksen kautta. Hei Kata, oletko koskaan käynyt Las Vegasissa? Lähdetäänkö San Franciscoon? Pian tapaamme ravintola Suossa. Katariina, tulit sittenkin. Anteeksi, että olen myöhässä. Ei se mitään. Pääasia, että saavuit paikalle. Istu toki. Ole hyvä. Kiitos. Te olette, kuten toivoinkin, hyvin siisti ja viehättävä. Voin sanoa, että seurassasi viihtyy. No, kiitos.
Anteeksi epäkohteliaisuuteni. Haluaisitteko te kenties syödä jotakin? Ei kiitos, minun oikeastaan ei ole nälkä. No, saanko itse syödä jotain? Tarjoilija. Haluaisin väärän profeetan kanaa soijakastikkeella. 1 hapassakaffan kana. Entä neidille? Minulle ei mitään, kiitos. Ei mitään. Tiesittehän, että tyhjä lautanen tarkoittaa yleensä kuuraa korvaa. En tarvitse siellä lautassakaan, kiitos. Omaapa on asianne. Ja juotavaksi ausumia. Ja kiitos. Kyllä, kiitos. Tulee. Ihmettelette varmasti, mitä kaltaiseni varakas kaveri tekee tällaisessa paikassa. Mutta kun täällä käy hieman useammin, täällä alkaa viihtymään. Paikan ruoka on erinomaista. Kiitos. Ja tunnelma on käsin kosketeltavaa. Ja lisäksi paikan erikoisuus, elävää musiikkia. Odotapas vain. Mitä oikeastaan teetkään eläksesi? Ahaa, sinua kiinnostaa minun vakavaraisuuteni. Mikäpä olisi mukavempaa kuin aloittaa päivä virkistävällä ausumilla? Kiitos. No, älä turhaan murehti tuloista. Minun seurassani sinun ei rahasta tarvitse todellakaan murehtia. Mutta vastaus kysymykseesi, minä olen rakentanut tämän kaupungin. Ai, olet siis yli 200-vuotias? Ei, lähempänä ehkä 500-vuotias. No, vakavasti ottaen, olethan huomannut rakennuksiamme on kaikkialla. Ai, ne tornit ja telineet. Meidän. Olen myynyt kaupungille ja yksityisille enemmän kuin he tarvitsevatkaan. Vaan eikö tämä nyt ole hieman ikävää keskustella työasioista? Ehkä haluaisit kertoa hieman itsestäsi. Olen kuullut, että punainen tukka kätkee sisänsä salaisuuden. No entä salaisuuksia julkihuudella? No, mutta olemmehan me sentään jo hieman tutustuneet ehkä. Voisitte avata tätä salaisuuksien perhoa. Ruoka tulee. Kiitos. Hyvää ruokahalua. Kiitos. Yrittääkö tämä olla jonkinlainen kiinalainen ravintola? Ahaa, syömäpuikot. Ei, tämä on lähinnä henkilökohtainen mieltymykseni. Eräänlainen sympaattinen tapa, jonka liikematkallani olen oppinut. Kas leikari saapui. Tämä on sinulle, Katariina. Kiitos. Oletko aina niin hyvän tuulinen? Hyvän tuulinen. Ei, en oikeastaan. Hyvin usein kurssit notkahtelevat ja muutenkaan en ole yhtä hemaisevassa seurassa. Tulkaapa tänne. Kiitos. Mennä. No, saanhan sanoa sinua kataksi. Minulla on oikeastaan hieman kiire, joten ajattelin, että hinnaksi näin ensitapaamisella olisi sellainen 300 sopiva. Tai miksei jopa 400. Vaikutat hyvin mukavalta. Au! Jolla on korvat, mutta ei kuule. Siitä tehtäköön mutantti. Olen niin naivi, niin supernaivi. Tämä on maailmalle tehty kaltaisille persoonattomille ajattelijoille. Jos vain osasin päättää paremmin, enkä vain ajelisi milloin minkin virran mukana. Jos vain oppisin uimaan.
hei äiti. Joo, ihan hyvin menee. Ihan mukava paikka. Joo, tuun käymään kyllä. Ehkä pari viikon päästä. Joo, okei, no moikka. Moi Kristin. Katariina. Oli mitä oli. Se on sunko menossa. Ei, ihan muille asioille. Kyllä minä lomakkeet tunnistan. Onko rahat passilla? Ei oo. Kiinnostaisiko me ei sieltä deittiä? Ei oo oikeastaan aikaa. Ja varmaan töitäkään. No, moro! Moikka. Hauska keventää Skidolle teppokukkarossa. Käydään yhdessä röörin, seikkailun iloisen köörin. Moi Kirsti. Ei Katariina. Niin me aina on ollut. Mä oon aina halunnut kysyä tätä kauniilta naista. Käytkö täällä usein? Mistä herra kuulosti suloisessa kömpöydessään hauskalta ja lämpimältä? Sori. Paha tavat istuu tiukassa. Kauniit kämmöt. Mikä on siinä? Oisit sä halunnut kunnon treenattu kuppa? Ootko koskaan nähnyt sen elokuvan Puhallettu 60 sekunnissa? En. Mikä susta tulee iso? En oo miettinyt sitä vielä. Mut kuitenkin pitäis lähteä. Jos mulla on kiissakin kipeänä, että mun pitäis hakea se eläinlääkäri. Ei vitsi hyvä, mulla on auto tuossa nurkan takana. Ei tarvitse sen. Mulla on korve. No kiva, mutta onko se nurkan takana ihan että? Paraa. Mikä sillä kissalla on? Vatsakatari. Se rimmaa niin kauniisti sinun nimen. Katriina kanssa. Katariina. Joo, minä lähden. Mikä oli todistettavaa? No. Ihme pösilö. Mikko perkele, mihinkä Siana jäi? Olkoon, täältä pesee. Tätäkään kyllä ennen tehtyä. Jännittävää. Täällä on vissiin nämä pasmat. Sanoks, että tästä aukeaa se lipas? Onhan tuo riittävän etäällä tuota. Joo, siinä on 2. Aika kaukana vielä tuota. Taidan olla luonnollisuus aseen kanssa, kun Mikko itsetäiskin minne sattui. No sinne päin. Ampuvarman palvelujen E-tuolähteen vaikutuksen. Nosta tätä tukemaan enemmän. Hartioit vähän. Kädet jäykä. Laita vähän jalkoja haaralle. Ei yhtään hullumpaa. Se on seuraava katokarbiini vielä jonain päivänä tuolla. Joo, ei yhtään hullumpaa. Lähtiessämme Mikkoa meni jokin piru. Oliko hän sitten minulle kateellinen vai missä kiikasti? En tiedä. Joka tapauksessa hän piti sellaiset henkiset lipat, ettei välittänyt kuulla enempää. Jokainen on kahlettuna osansa ja lopulta jäät aina yksin. Onnelliset loput eivät ole olleet muodikkaita aikoihin.
Toisin sanoen olen ihme pösilö. Pilaan kaiken, enkä ymmärrä. Haluanko vaan kirjoittaa omaan tarinani onnettoman lopun? Voinhan itse vaikuttaa. Moi. Sori, että oli vähän tyly viimeksi. Joo, moro. Eipä se mitään. Et lähtisi leffaan. Joo, tänään. No, mikä ettei. Jäniksen viimeistä vuotta kai. Joo, niin alkaa. Joo, nähdään siellä. No, moi. No, nähdään siellä. Okei, moro. Leffaa katsomaan. Joo, niin alamme tossa. Jäniksen viimeistä vuotta vai? Joo. Oi, rakastitko sinä minua todella? Tietenkin, sinä hupsu nöpöseni. Oi. Suutele minua. Kyllä. Päivää, sopiiko tulla sisään? Olen Kari, parapsykologian lisensiaatti. Minun on siis tunnustettava, suothan anteeksi. Olen pelannut eräänlaista shakkia, jossa olet ollut varsin keskeisenä. Kuitenkaan lähettini ei ole onnistunut kellistymään kuningatarta, kuten kai olettaa sopii. No, en ymmärrä. En pelaa shakkia.
No sanotaan sitten, että olen nusuttanut Mikon tykösi, ehkä puolihuolimattomasti. Kuvittelin kaiketi, että voisitte löytää yhteisiä juonuomia, mutta ilmeisesti erehdyin. Ehkä ennen kaikkea arvelin, että olisi ollut hänen omaksi parhaakseen, jos hän olisi päässyt Jaana-tätinsä luota. Jaana-tätin? Niin, Jaana on hänen tätinsä. Kaikki on osaltani vain erehdystä ja pahoittelen tätäkin häiriötä. Luulin sinua joksikin toiseksi ja sillä tavalla. Oikeastaan, mitä sinä tiedät minusta? Ehkä olen seurannut sinua. Kuka ties? Muistatko, kun kävit susiveistoksen viereen istumaan ja takanasi hytkyi noita? Vai niin? Minä olin sardiinipurkki suden sylissä. Elämän jatkoja. Mutta eihän sinä ollut mitään sardiinipurkkia. Kenties olin sitten kuullut pulu roskasäiliössä. Minä en tiedä. Elämän jatkoja. Salami kakkaa kuorta rastaa metä voi. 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 Mitä? Rauhallisesti. Missä minä olen? Pian irti. Olet kellarissa. Päästä minut irti. Rauhallisesti. Keskity ääneen. Ota rauhallisesti. Ei. Uskokaa jo, en ole kiinnostunut. Lopettakaa tuo touhu, älkääkä enää soitelko. Hyvä. Kiitos ja kuulemiin. Voitko uskoa, kuinka sinnikkäitä nuo suoramarkkinoijat ovat? Ei auta salaukset, ei kiellot. Maistuisiko tee? Etkö epäilit, että karkaisin? Olenko ollut noin epävieraan varanomainen?
Britannialaisten noitien yhdistetyt menetelmät eivät välttämättä ole kaikkein mukavimpia. Sinussa oli kirous, jonka poistin. Kirous? Mikä ihmeen kirous? Sellainen langetettava hokkuspokkus. Mistä minä sellaisen olen saanut? Mistä minä tietäisin? Sen sijaan, miksi etsit elämää, vaikka se kulkee jatkuvasti mukanasi? Pitäisikö tänään lämmittää sauna? Nyt en ymmärrä kyllä. Et ymmärrä. Niinpä tietysti hukkaan vaan aikaani. Tässä on tavarasi. Puhelimen saat myöhemmin. Miksi oikein vangitsit minut? Neiti hyvä. Itse tokkaroit luokseni, et taidat olla selvinpäin. Käy tarpeellasi ja pukeudu. Auto odottaa. Odota aulassa! Unohdin jotain. Kuoleman löytää viittoja vartomalla, elämän polulta poistumalla. Entä jos en jaksa itse? Kenties olet sitten vapaampi. Elämä on hallittavissa, Katariina, mutta eläminen on kuolemista. Toivoisin sinun käsittävän sen. Nämä ovat kuin druidien kiviä. Et ehkä tiennyt, mutta kivipaaret ovat loistavia manajohtimia.
manajohtimia. Niin, eli johtavat maa-energiaa. Reinkarnointirituaali edellyttää runsaasti manaa. Luulinhan aiemmin, että olisit sopia portaali, mutta olitkin kirottu. Portaali, manaa. Missä tieteessä Jukka sä puhut? Minua väsyttää selittää. Et kuitenkaan ymmärtäisi. Jos ymmärtäisit, et uskoisit. Haluaisin ymmärtää, etkö voisi kertoa? Jos haluat, voidaan me ajatella, että tämä on Molokin alttari, jolle haluaisin uhrata sielusi. Mutta eroaisinko silloin rakentajista? Sentimentaalinen ihminen osaa olla luomatta. Ai, että muistellessaan kuolemaa ihminen unohtaa tappaneensa. Että pitäisi purkaa talokin, jossa asuu vuokralla. Ihminen on kuin Jumalan kuva. Kun ihminen luo, ihminen tappaa. Minne viet minut? Kotiisi. Olen nähnyt kylliksi. Valitsetko useinkin ihmisiä luennoiltasi? Jos ihmisillä on oikeus myrkyttää jyrsijöitä miikkien tähden, eikö silloin psykologialla ole suorastaan velvollisuus tarkkailla ihmisiä heidän luontaisessa ympäristössään? Nicht wahr? Ihmiset ovat sinulle siis vain koe-eläimiä, joita haluat piikittää laboratoriossasi. Ei se niin ole. Inhoan kyllä ihmiskuntaa. Haluaisin oikeastaan auttaa ihmisiä. Minäpä kerron sinulle jotain. Minulla oli Kerttu ja olin onnellinen. Eräänä päivänä tulin kotiin ja Kerttu makasi lattialla. Hän oli kaatunut portaissa ja taittoi niskansa. Otan osaa. Älä ota. Ehkäpä menemme ensin jonnekin. Yritin aikanaan liittyä Kertun seuraan ja ripustauduin köyteen. Roikuin hirressä puoli tuntia. Ainoana seuraamuksena se, että kuulostan nykyään sylikoiran kumilelulta. Mitä näet tuolla? Kaupungin. Minä näen siellä loputtoman rakennustyömaan. Entä mitä näet tuolla? Kerrostaloja. Aivan! 10 vuotta sitten joka 3. kortteli oli puutalo. Entäpä mitä näet tuolla? Kentän, areenan ja yliopiston rakennuksia. Niin, missä on se metsä, jonka polulla vielä muutama vuosi sitten leikkiä? Siirrytty 100 metriä lähemmäksi. Ja aiotaan siirtää edelleen.
Tätä se nyt on, katsella sosiaalisen immuunikadon etenemistä. Siinä. Ja elämän jatkoja. Toivottavasti emme enää tapaa. Tässä on kaikki. Voinko mennä? Voit. Kotonasihan sitä ollaan. Niin, ja... James! Eetu! Irti Katariinasta! Ai, enkö saa antaa puhelintakaan? Turpa kiinni, kyrpää! Nyt soitetaan kataa poliisille ja hoidetaan tuon lasten ystävää telkien taakse just nyt. No en tehnyt mitään. Hourit, sinähän olet vankina. Tässä oli väärinkäsitys. Väärinkäsityspä hyvinkin. Tämä Eetu olikin nokkela. Löysi Katariinan ilman sijaintivihjettä. Vieläpä kotinsa pihasta. Mutta väärinkäsityksillä on hintansa. No, aiotko ampua? Onhan aseesi varmasti ladattu, jos uhkailet. Mietitäänpä. Sillä taitaakin olla paljon menetettävää, kun et tohdi laukaista. Minulla sen sijaan ei ole mitään menetettävää. Olen nähkääs kuolematon. Voisinkin siis yhtä hyvin tusauttaa sinulta aivot pelloon. Mielenkiintoista. Kirous näemmä vaikuttaa vain itsemurhaan. Ei tämä näin voinut päättyä. Kari halusi kuolla ja sai haluamansa. En voi sallia onnensa loppua hänelle, sillä se onni olisi minulta pois. Eetu, annatako olla? Katariina, sinä olet shokissa. Älä nyt puutu tähän. Lopettakaa. Mene tieltä. Minä en kestä tätä enkä tätä väkivaltaa. Enkä sit kaikki puuttuu minun elämääni. Lopettakaa. Olkoon tilanne sitten pakki. Ai niin. Puhelimesi. Sääli, ettei hän jää eloon. Mutta toisaalta, kukapa jäisi? Eetu. Ei. Katariina. Kattokaa pahan. Kävikö mitään? Juulissa silloin. Niin? Mitä? Kävikö mitään?
Mutta ehkä sittenkin. Ehkä lopun on joka tapauksessa oltava shakespeariläinen. Esiripun laskeutuessa lavalla ei ole enää eläviä näyttelijöitä. Ehkä Mikko palasi tätinsä tykö. Ehkä Eetulla oli väistämättä hengenlähdön karma. Ehkä Kari pääsi Kerttunsa tykö Tuonelassa. Kerttu. Kari, sinäkö se todella olet? Minäpä minä. Vihdoinkin löysin sinut. Voi meitä kurjia. Nyt olemme molemmat täällä. Ikuisesti jumissa. Viisi. Kunhan saan olla kanssasi. Oi. Eikä minäkään en enää näivety tyhjässä elämässä, köyhässä sielussa ja ontussa ruumissa. Voin kulkea katolta katolle niin kauan kuin sininen jatkuu. Pääty ikkunan ystävän heijastaa katulampuja silmäripsissä. Puutarha kuin suuri valkea kissa valmistautuu hyppyyn. Puutarha kuin suuri valkea kissa valmistautuu hyppyyn. Omenoita jäätyneitä koitella, heitän porovaksi taivaalle, kun pakkanen kahauttaa